Me ollaan tällä hetkellä koiransuojelukeskus Sievässä, joka sijaitsee Sievinjärvi kylällä, tällaisen vanhan maatilan pihapiiriin rakennettuna. Koiransuojelukeskus Sievä on syntynyt tänne Sievinjärvi kylälle siitä syystä, että täällä meille tarjoutui tällainen paikka, mihin oli mahdollista rakentaa tällainen kaiken kattava koiraurheilupaikka. Koiransuojelukeskus Sievästä löytyy tällainen puolilämmin talvikäyttöön tehty treenihalli. Täällä on kaksi kansalliset mitat täyttävää kisakenttää, kivituhka ja nurmikenttä, jotka kerää kyllä kiitosta ihan tuolta Hangosta Nuorgamiin asti niin kuin vierailevien kisaajien toimesta. Lisäksi täällä on kerhotalo, mistä löytyy majoitustilat sekä sitten tämmöinen luentotila ja keittiö. Ihan viimeisimpänä meillä on rakentunut tähän pihapiirin tuommoinen Sievän oma kerhokahvila. Hanke lähti liikkeelle Sievin kennelkerhon tarpeesta saada oma kisamittainen kenttä. Ja matkan varrella sitten haaveet kasvoi aika paljon suuremmiksi, kun meille tarjottiin myyntiin tällaista vanhaa, vähän ränsistynyttä maatilan pihapiiriä. Ja sitten lyötiin kennelkerholaisten kanssa vähän enempi kaasua pohjaa ja unelmat suuremmiksi. Ja päätettiin, että no mitä me yhdellä kentällä, kun me voidaan saada kaksi kenttää ja treenihalli ja kerhotalo majoituksineen. Hankkeen mahdollista tietenkin liiderrahoitus. Eli kokonaisuudessaan hankkeen budjetti on ollut noin 170 000 euroa yli 1300 talkootyötunnilla. Hankkeen valmistuminen on mahdollistanut kennelkerholle niin kuin mahdollisuuden laajentaa toimintaa aika mittavasti. Eli on pystytty ruveta järjestämään isompia kilpailuja, kokeita, tarjoamaan enempi koulutusta, majoitustiloja, kerhotiloja, kaikkea, mitä ei ennen ollut. Lisäksi ollaan tehty tästä Sievinjärvikylästä aika paljon elinvoimaisempi paikka, eli vanha maatila on saanut ihan uuden elämän ja täällä nämä koirattomatkin naapurit tulee usein katsoa meidän kisoja ja kannustamaan tuonne kehän laidalle. Liiderrahoitus loi semmoisen luottamuksen meidän hankkeen ympärille, että tämä on mahdollista toteuttaa ja liiderneuvojat on ihan mahtavia tyyppejä, he auttaa kyllä oikeastaan jokaisessa huolessa ja murheessa ja tsemppaa eteenpäin. Leader-rahoitus luo semmoista uskoa siihen hankkeeseen, että on helppo saada muitakin yhteistyökumppaneita mukaan. Kun leader on hankkeen hyväksynyt, sen tietää oikeastaan, että se on järkevä ja sillä on se tulevaisuus.